taiteilija ja renttu, mutta mitenkään paha oo. Yleinen ongelma, ettei vaan liiemmin rahaa oo. Mä loppu. Mä tarjon ei usein kuulunut sanastoon, mut sun kaa nyppi lähinnä se, ettei mul varaa oo. Tahtoisin viedä sit pois täältä. Vois nähdä, mikä no niin. Joo, mä tiedän, että se leikkaa, mut siis, joo, koneesta oli loppumassa. Akku. Joo, tänään me tehdään. Mikä on mun mielestä tosi tyhmä ja samalla niinku hauska idea niinku on näitä Trend-lähtelijätki Red Bull ja Maito näitä haasteita tästä mä en kuullut keltään, mä keksin tää itse ihan just äsken itse. Kun meidän koulussa tehdään silleen, että kun on ruokapastilleen, niin murkataan ja sitten tosiaan niin, että mennään. Mä ajattelin tehdä sokerinuuska haasteen tai challenge. Eli siis mulla on tää sokeria ja musiikka. Mä ajattelin ihan alkuun, koska mä en yhtään nähdä milleen sattuuksien kirveleekse vai miltä se tuntuu, niin mä testaan eka tosi pienellä annoksella sokeria. Ja sitten varsinainen challenge tulee siinä, kun se on maybe tämä. Mä en tiedä yhtään kuinka paljon tästä pitää laittaa, koska mä itse keksin tämän. Maybe musiikallinen. Mä testaan tämmöisellä pienellä määrällä sokeria, koska mä en tiedä miltä itse asiassa tuli. Suomalaista melankolia, tekstiin oli sanottava. Reisin sut treffeille Berliiniin ja aamiaiselle Pariisiin. Baby lähetään liitään, kiitoraidan asfaltti kiiltää. Lattialle. Ja me lennettäis New Yorkiin, mentäis Vegasissa naimisiin. Siihen mun pesot ei riitä, mut keksi miten selvittää siitä. Joo, tossa tuli nyt tän. Niin vähän, että vaan nää. Joo, mut kuitenkin muu meni. Me mennään Tallinnaan. Pum pum me Tallinnaan. Me mennään Tallinnaan. Pum pummilla Tallinnaan. Nyt mulla on näin paljon sokeria. Toi ei ole kivaa. Älkää testatko. Ei siis, no kyllä te saatte, jos on kyllä. Ei, en sitä salaa. Kaivut on luotu lentämään. Niin paljon tehtävää, ettei pysty pysyä paikoillaan. Tie kutsuu, mun on mentävä. On saanut tämän ristiin rastiin 60 000 kilsaa vuoteen. Joka aamu joutuu niitsaan vuoteen. Paljon nähty ikään nuoreen. Muistan kun koulussa naurettiin. Olin toisenlainen kuin kaikki muut. Ekoja biisejä kun laulettiin. Tiedettiin, ettei ilmaiseksi sain pituu. Ei, en sitä salaa. Näillä teillä loppuun palaa. Ei tarvii miettiä kuka kahaa. Nää Gucciin kengät on sulaa laavaa.
tie sut loppuun käyttää, sen pinta väreilee. Kaikki kangastuksilta näyttää, on sekasin mitä sitä häpeilee. Pitäis juosta sinne missä on viileää, siellä amor nuolellaan tähtää. Mä ajattelin, että mä kävisin kokkaamassa. Ei voi jättää, mä tyydyn pitää hauskaa ja vetää. Päätöksessä tuuteen aamua, sen jälkeen et enää löydä mua. Kun aurinko nousee pakko liikkua, siis älä köytä mua. Mä kuitenkin laitan nää videot tubeen. Kuitenkin tykätkää tästä videosta, jos näin oli, kuvatkaa tätä kanavaa ja seurattaa mun fanikkaa ja ehdosta. Nimihän tietenkin on Dionys Rockit. Mä en muista ikinä, että mä oon nyt täällä. Mut toi. Mut sois nyt sitä. Mä oon piirtänyt tieni karttaan.